No niin, tervetuloa taas Valon kanavalle. Oli tuossa pari päivää sitten, eli 27. päivä maaliskuuta luennoimassa kaariporttiystäville ihmiskunnan alkuperästä ja historiasta. Ja siellä sitten juttu kääntyi tilaisuuden lopussa tähän ylösnousemusprosessiin, mikä nyt on käsillä. Ja meillä oli sitten tilaisuus saada tietoa pleijadialaisilta Medio Sinikka Sihvosen kautta. Ja siinä tuli muutama mielenkiintoinen pointti. Mä haluan nyt lukea teille sitten tämän. Tosissaan mä en muistanut, mikä se kysymys varsinaisesti oli, ensimmäinen kysymys, koska se äänitys, mikä tästä tehtiin, niin se tuli vähän myöhässä. Mutta joka tapauksessa näin se menee. Ihmiset kokevat tänä aikana tyhjyyden itsessään ja monella on tarve matkustaa kokeakseen jotain. Mutta kun 3D-kehys pysäytetään, ihminen voi kokea itsessään myös vierauden tunteen. Kun värähtelyitä nostetaan, teillä on kylläkin vastaanottokyky, mutta keho on kuitenkin vielä siinä vanhassa energiassa. Sen vuoksi monet ihmiset sairastelevat tällä hetkellä. Voidaan myös kokea, että mieli on harhainen, mutta se johtuu siitä, että kaikkea vanhaa energiaa puhdistetaan. Mutta sitten kun saadaan se vauhti päälle, eli nyt ollaan semmoisessa jarrutteluvaiheessa. Mutta sitten kun saadaan se vauhti päälle, niin sitten meno on hyvin nopeata ja neljäs ulottuvuus mennään nopeasti ohi siinä vauhdissa. Ja sitten kun pysäytetään viidenteen ulottuvuuteen, siinä ollaan ihmiskuntana sitten hyvinkin pitkän aikaa. Siellä kehitetään henkisiä ulottuvuuksia ja yhä enemmän vähennetään persoonallisuuden minän tuntemista. Jokainen etenee omaan tahtiinsa, koska maapallolla on niin paljon eri paikoista tulevia sieluja, jotka tarvitsevat hieman erilaisia kokemuskohteita. Maahanmuutolla sekoitetaan rotuja, luodaan uutta DNA-ketjua. Suuri suunnitelma ei aina välttämättä mene suunnitellussa tahdissa, mutta se on joka tapauksessa hallinnassa. Kun kulttuurit sekoittuvat, syntyy uutta DNAta ja se vie kehitystä taas eteenpäin. Kun värähtelytaajuus nousee, kaikki te joudutte ottamaan uutta henkistä DNA-ketjua käyttöön, koska ei ole pelkästään fyysistä DNAta, vaan myös henkistä DNAta, ja se kehittää myös noita ulottuvuuksia. Tässä he puhuvat ulottuvuuksista, siinä missä mä puhun tiheyksistä. Kaikki tarkoittaa samaa asiaa. On erilaisia elonaaltoja, missä ihmiskunta on kehittynyt, ja nyt ollaan jälleen nousemassa yhteen elonaaltoon. Sitten tuli kysymys, nousemmeko me sinne näissä kehoissa vai niin sanotusti luonnollisen poistuman kautta? Vastaus on sekä että. On näitä yksilöitä, jotka ovat onnistuneet puhdistamaan kehonsa ja he nousevat oikeastaan fyysisestikin. Mutta hyvin suuri osa poistuu luonnollisen kuoleman kautta. Kuolemaahan ei ole. Eli pitäkää kehoistanne huolta. Ravitkaa sitä. Se on teidän instrumenttinne. Koen, että monesti ihmiset eivät arvosta omaa kehoaan, eivätkä omaa itseään. Ja sitten tuli kysymys sille ryhmälle, että arvostatteko te kaikki itseänne? Ja sitten tuli epämääräistä muminaa. Sitten tulee kysymys, tarvitseeko tänne tulla takaisin? Ja vastaus on, että ei tarvitse. Mutta moni haluaa nimenomaan tulla tänne edes pieneksi hetkeksi kokemaan nämä energiat. Eli saattaa olla, että lapsi syntyy ja elää täällä vain muutaman vuoden. Moni taas haluaa tulla pitkäksi aikaa vaikkapa vahvistamaan omaa fyysistä kehoaan, silmällä pitäen sitä, että se tulevaisuudessa kestäisi näitä korkeampia taajuuksia. Ja sitten on kysymys. Tiedän, että te olette yleensä haluttomia antamaan aikamääreitä ja ennustamaan tulevaisuutta, mutta voitteko antaa jotain osviittaa tästä, minkälaista ajasta puhutaan? Vastaus on, että nyt on jouduttu hieman jarruttamaan, että ei vielä. Eli yritetään saada enemmän hyvää materiaalia lähtemään. Sillä kun nämä hyvät värähtelyt jätetään tänne, ne vaikuttavat myöskin maaperään. Jos ihmiset lähtevät tuskassa ja vihassa, niin se energia jää tänne. Eli että ei ole tärkeää vain, että päästään lähtemään, vaan myös, että mitä tänne jätetään. Maapallo on tärkeä ja pyhä paikka. Ja siksi yritetään saada puhdistumista aikaa ja ihmiset tekevät sen.
Kysymys. Onko siis niin, että neljäs tiheys mennään nopeasti läpi ja pysähdytään vasta viidennessä? Kyllä, neljäs mennään läpi vauhdilla. Kun kohta lähdetään kaasuttamaan täyteen vauhtiin, sillä samalla vauhdilla mennään läpi nopeasti neljännen ulottuvuuden, koska te olette jo käyneet neljättä ulottuvuutta henkisessä olemuksessanne, auran olemuksessa. Ja DNA-muutos on ollut käynnissä teidän tietämättänne. No sitten tässä kysytään vielä tarkennusta. Siis vaikka me elämme näissä kolmannen tiheyden kehoissa, meidän tietoisuutemme on saattanut olla jo pidemmän aikaa korkeammalla. Kyllä, eli tavallaan siinä välimaastossa. Ja ympäri maapalloa on niitä, jotka ovat välillä siinä rajalla ja palaavat välillä sitten taas 3D:hen. Luulen, että joillakin teistäkin on päivässä hetkiä, jolloin ette ole niin fyysisesti jalat maassa, vaan elätte jo siinä tietoisuuden kentässä, joka tulee auran kautta. Mielenkiintoista. Sitten kysymys, entä kun ollaan päästy 5D:hen, niin onko 3D samassa todellisuudessa ja ovatko ne toisilleen näkymättömiä? Aivan samalla tavalla kuin kaikki eivät kykene nyt näkemään avaruusolentoja ja enkeliolentoja, vaikka niitä on, niin aivan alimmat eivät kykene näkemään 5D:ssä olevia. Eli 5D:ssä keho tulee jo niin eteeriseksi. Aivan kuten on ollut Lemurialla, kun ihmiskunta on lähtenyt alkutaipaleelleen, niin on ollut hyvin eteerinen keho. Ja siitä se on tavallaan pikkuhiljaa laskeutunut. Ja on tullut tämä, mikä nyt on nahkapukuna. Ja tästä kun lähdetään nousemaan, niin tätä jätetään enemmän ja enemmän. Ei tarvita enää niin tiheää fyysistä kehoa, vaan oikeastaan se eteerinen keho toimii voimakkaammin. Ja yhteys eri sivilisaatioihin, siis kosmisiin sivilisaatioihin, on paljon helpompaa ja luontevampaa. Maapallo koetaan tällä hetkellä hyvin mielenkiintoisena paikkana, koska täällä on hyvin erilaisia yksilöitä, vaikka kehollistuma on samanlainen. Teidän auran energianne viestittää eteenpäin teidän todellisen olemuksenne. Eli nämä, jotka ovat korkeammissa tiheyksissä, niin ne tavallaan ne näkee meidän aurasta, meidän energiakentästä, pystyy näkemään, minkälaisessa kehityksessä me olemme. Niille, jotka ovat vielä tahmeammassa energiassa, halutaan antaa tiedonjyviä, jotka saavat heidät liikkeelle. Joskus on niin, että vaikka askeleita otetaan eteenpäin, niin aina ollaan siinä mudassa. Kysymys. Entä onko niin, että kun tähtiystävät korkeammista tiheyksistä auttavat meitä, niin he itsekin pääsevät eteenpäin? Ja onko esimerkiksi plejadialaisilla karmisia kytköksiä maapalloon? Kyllä. Kun nämä tähtiystävät tekevät työtä teidän hyväksenne, niin he pääsevät eteenpäin. Ja se on aivan samoin kerros kerrokselta. Näitä auttajia on eri paikoista ja eri tiheyksistä. Ja välillä on maapalloa autettu myöskin niin, että tänne on tullut aluksia eri puolilta, niin että erilaisia värähtelytaajuuksia voidaan ottaa täällä vastaan. Kehitys menee portaittain eteenpäin, ja myöskin plejadialaisilla on kytkös maapallon kehitykseen. He ovat olleet alkujaan mukana ja ovat myös sitoutuneet siihen, että maapallo saadaan nostettua näihin korkeampiin värähtelyihin. Kysymys. Entä ovatko tähtiystävät toimineet kilpenä maapallon ja kosmisten energiavirtausten välillä? Siellä on ikään kuin suojaverkko. Hyvin tarkkaan seurataan, mitä voidaan antaa, koska jos tiettyjen energioiden annetaan tulla sellaisenaan, niin sitä ei kestä. Kysymys. Haluan palata vielä siihen, että meitä ollaan jarruteltu, jotta saataisiin enemmän porukkaa mukaan seuraavaan tiheyteen. Kyllä, nyt on laitettu jarrua ja se näkyy myös taloudessa, että kaikki ei mene niin hyvin. Ja moni kokee omassa elämässään hidastumisen. Eli tässä on ihan tietoinen jarruttaminen ja sitä seuraa lähestulkoon pysähtyminen. Ja siinä kun pysäytetään, siinä on energioiden puhdistaminen ihan maailmanlaajuisesti ja myös henkilötasolla. Koska sitten kun lähdetään kiihdyttämään, täytyy lähteä puhtaalla energialla, koska muuten se ei lähde liikkeelle riittävällä vauhdilla ja voidaan jäädä kolmannen ja neljännen ulottuvuuden väliin ja se on sitten hidasta. Siinä junnataan ja junnataan. Ja se ei ole tarkoitus, vaan tarkoitus on päästä vauhdilla lähtemään.
koska se on kaikkein vaarallisin tilanne maapallolla, jos jäädään siihen välitilaan. Ei saataisi kolmatta päätökseen eikä päästäisi neljänteen, ja se vaatisi todella kärsivällisyyttä. Siksi on toivottavaa, että jokainen pystyisi puhdistamaan fyysistä kehoa, mieltä, asenteita, siis asenteita niin itseään kuin ulkomaailmaa kohtaan. Teidän solutietoisuudessanne on vanhaa kuonaa, ei siis pelkästään tästä elämästä, vaan on perua hyvinkin kaukaa, joka pitää puhdistaa. Pitää tehdä tilaa uudelle sielun kautta tulevalle solutietoisuudelle, joka vaikuttaa DNAhan. Tässä ajassa luodaan nyt sitä uutta, millä päästään eteenpäin. Henkinen kehitys aktivoi DNAta. Kun aura on hyvin puhdas, pystyy olemaan yhteydessä hyvin laajaan energiakenttään ja se vahvistaa DNAta, koska se DNA pitää saada kestämään näitä kasvavia värähtelyjä. Tiedätte, että täällä on ollut näitä suuria mestareita. He ovat käyneet tämän saman kehitysvaiheen läpi, eli myös heillä se DNA-ketju on muuttunut jo elinaikana. Tämä on vapaan tahdon planeetta, joten jokaisella on siihen mahdollisuus, mutta on vain yksilön tahdosta kiinni, miten haluaa sen käyttää. Joo. No, onko näköpiirissä, että koska päästäisiin tähän kiihdytysvaiheeseen? Vastaus on, että en uskalla sanoa ihan tarkkaan muuta kuin, että lähiaikoina, teidän elinaikananne. No sitten tuli tämmöisiä enemmän henkilökohtaisia kysymyksiä. Otas mä katson, jos täällä olisi jotain semmoista, mitä voisi jakaa muille foliohatuille ja valopäille. Joo. Mä taisin kysyä tämmöistä, että väillä kun tuntuu, että on jumissa eikä mikään etene, niin siinä oli vastaus, että kyllä. Ja sinut pysäytetään silloin. Jos mennään vauhdilla, voi olla, että et näe sivuillesi ja se kaikkein tärkein jääkin huomaamatta. Mutta silloin kun on aika, koskee niin sinua kuin teitä kaikkia, niin menkää vauhdilla eteenpäin. Se pysähtyminen tulee siinä vaiheessa, kun teitä tasapainotetaan ja se on hyvä asia. Mutta jos olisi siis mahdollisuus mennä vauhdilla eteenpäin, niin menkää. Sitten, teillä jokaisella on vastaanottomahdollisuus, mutta te monesti koette, että ei minulla, että ei tämä voi olla totta. Tämä on mielenharhaisuutta. Mutta luottakaa tuntemuksiinne. Ne ovat tärkeitä myös yksilökehitykselle. No joo, sitten tuli mulle, että älä laita sitä virtausta kiinni. Meillä voit pysähtyä miettimään aivan kun on koskipaikkoja, on myös sumantapaikkoja. Eli pohdi asioita, jotta voit ottaa ne sinne fyysisiin aivoihin ja ymmärrettävästi tuoda ne esille. Joo, ja sitten tuli tälle, että tieto on kuin juokseva vesi, hyödyntäkää se. Miettikää asioita ja välillä kääntäkää se huumorilla päinvastoin. Ei elämä ole niin vakavaa, eli enemmän voisi kevennystäkin ottaa mukaan. Ihan hyvä muistaa. Ja sitten tuli näistä tämmöisistä informaatio-downloadeista, mitä ainakin mulla tulee silloin tällöin. Niin niistä sanotaan, että sitä tietoa saa pikkuhiljaa, koska et voi ottaa vastaan sellaista tietomäärää kerralla. Ei kukaan ihminen voi. On niin paljon tietoisuuden osa-alueita, voidaan sanoa erilaisia tähtikouluja. Asiat täytyy myös jäsentää fyysisiin aivoihin. Jos se tieto- ja energiavärähde tulee pläjäyksellä, niin teidän kehonne ei kestä, koska se keho on kuitenkin alistettu tähän 3D:hen. Mielenkiintoista. Eli tässä on oikeastaan nyt yhtymäkohtia siihen, mitä mä aikaisemmin taisin sanoa videolla, että mun käsitys on, että me tavallaan mennään suoraan sinne viidenteen tiheyteen tästä kolmannesta tiheydestä. Ja tässä oikeastaan se vahvistuu, eli että se neljäs juostaan nopeasti läpi. Eli kun siihen vauhtiin päästään, niin sillä samalla vauhdilla mennään sitten se neljännen läpi ja pysähdytään vasta viidennessä. Koska meidän
tietoisuus tavallaan on jo siellä neljännessä tiheydessä tai kolmannen ja neljännen välillä. Meidän ei ole tarvetta jäädä siihen lellumaan kovin pitkäksi aikaa. Ja itse asiassa tämä englantilainen Sammo Parks on myös sanonut, että me mennään nopeasti neljännen läpi suoraan viidenteen. Amerikan Alex Collier on myös sanonut näin. Ja nyt tämä alkaa mullakin hahmottua, että mistä tässä on kysymys. Eli nyt on tämä puhdistusvaihe. Mulla itsellä on kaiken näköistä kehon puhdistusta meneillään. Aika ankaraakin. Ja huomaatte varmaan, että nyt kaikki tämmöinen, mikä on piilotettu, ollut salattua ja piilotettua, niin se nousee pintaan. Sille ei voi mitään. Nyt on kaiken maailman paljastuksia ja ne tulee vaan lisääntymään. Ja tähän sattuu sopivasti myös tämä maskuliinisen prinsiipin vaihtuminen feminiinisen prinsiippiin, mikä alkoi 21.12.2012, kun alkoi tämä uusi ajanjakso. Eli tämä MeToo-kampanja on ihan vasta jäävuoren huippu. Tästä se vauhti vaan kiihtyy. Ja meillä miehillä voi olla haastavat ajat. Täytyy olla sukkasillaan jonkun aikaa. Mutta mä voin lohduttaa miehiä, että tämä feminiinisen prinsipin ajanjakso, tämä kestää vaan seuraavat 25 000 vuotta. Ei mitään hätää. Hyvää pääsiäistä. Moi moi.